No niin, vuosi on taas vierähtänyt ja ristitie.com, niin kuin viime kerralla sanoin, niin Late Johanssonia seurataan ja nyt ollaan täällä Helsingissä Ex-Criminal Day-tapahtumassa ja siellä Late on täällä ollut puhumassa ja miltä on nyt tunnelma, minkälainen tunnelma on ollut tässä tapahtumassa? Todella hyvä, musta tuntuu, että täällä on ollut henkilössä, että jotenkin olisi ihmisiä saanut olla vielä enemmän, että tosiaan semmoista tungosta ollut, vaikka tuossa kulkee ihmisiä läpi ja mutta niin, kyllä jotkut jäi siihen pysähty kuuntelemaankin, että mutta mä nyt näenkin tämän toisella tavalla vähän tämän homman, että miten se Jumala iskee tämän tapahtuman kautta, että näitä vedetään nyt nauhalle ja sitten tulee DVD-levyjä, niitä lähetetään vankiloihin ja niitä katsotaan sitä kautta, sitten tulee enemmän ihmisiä ja luultavasti parannuksia ainakin ja rupeavat ajattelemaan, että se niin sitä kautta iskee vähän jälkilöilyä, että vaikka ei tässä itse tapahtumassa niin suurta herätystä nyt näkynyt, niin sitten ajan kanssa, niin kuin ne viimevuotisetkin levyt on aiheuttanut paljon semmoista kiinnostusta näihin hengellisiin asioihin. Joo. Ja omat puheet meni omasta mielestäni kohtalaisesti niin kuin aina ja sain jutujuonesta kiinni. Ja tuo on vaan mulle, kun mä pyrin aina lataan siihen, heti siihen alkuun kaikki mun juttu, niin sitten kun toisen kerran joutuu parin tunnin päästä, niin tuntuu, että ei ole mitään sanottavaa, mutta kyllä se nyt aina jotain saa sanotuksi. Joo. Ei kun Jeesuksesta kertoo, niin ei sitä sen parempaa sanomaa ole. Niin. No tuota, miten, onko vuodessa tapahtunut nyt mitään näin henkilökohtaisessa elämässä? No ei, tässä odotellaan sitä hovioikeuden käsittelyä ja päätöstä, että pääseekö mä ehdonalaiseen, että syksyllä tulee 14 vuotta täyteen, että kyllä täältä jo joutuisi kotiin. Joo. Joo, tuota, niin näkyy olevan tuolla Facebook tai noita YouTube-kommenteissa aika enempi löytyy ymmärrystä sulle, että aika moni on ollut sitä mieltä, että kyllä tuo ehkä voi päästäkin vapaaksi, että ei se olekaan enää niin vaarallinen. Ahaa, on herra on sitten tehnyt työtään näissä ja arvostelijoissa. No. Joo. No, se on sellaista ja tietysti kyllähän sitä vastarintaa tulee. Ja mä tiedän, niin. Sä tuossa puheessa sanoit, että ja sanakin sanoo, että kyllähän se pitää ihminen kylmää, niin niitä pitää myös tässä ajassa sitten kyllä kantaa ja se on vaan näin. Onneksi ollaan Suomessa kuitenkin, että täällä jokainen vapautuu yleensä joskus, että jos mä olisin amerikkalainen, niin me ei tässä oltaisi. Joo. Ei olisi lomia eikä avotaloja. Joo. Nyt mä pääsen kuitenkin 3 kertaa viikossa kesällä niin saunaan ja uimaan lampeen ja tämmöistä. Ja ei käy tässä lomilla. Kato, mä veikkaan, että jenkkivankilasta ei kolmoismurhaajat lomilla käy. Joo. Niin kun se perustuukin kostoon se systeemi. Suomessa on eri juttu. Että kumpa olisikin maailman kaikki maat niin kuin Suomi. Niin. Tämä on hyvä maa ja kannattamisen arvoinen. Ja kyllä tämä, niin kuin tämä voi ottaa kantaa vaikka mikään poliitikko ole, niin ymmärrän tavallaan kaikenlaisia näkökulmia ja kirjoituksia, mutta niin kuin ei tästä nyt mitään suljettua pulloakaan kannata tehdä, mutta nämä Immosen sun muut kirjoittelut, että kyllähän niin kuin Jeesus on universaali juttu ja kuuluu kaikille. Joo. Ei se pelkästään vaan valkoihosten vapahtaja vaan ja kaikki rodut ja ihmiset kuuluu siihen hommaan ja ei ole erotusta kellään, että kaikki ollaan luojan luomia. Joo. No sä tiedät varmaan enemmän kuin normaalivankin tuosta kaikesta, että onko olevissa semmoista liikehdintää mitenkään tuolla jenkien maailman keskuudessa, että alkaa tämä Jeesus jutut kiinnostaa enemmän, kun ainakin uskoon tulee, tuossakin kuultiin, että vankilassa on paljon tulee jengiä uskoon. Joo, kyllä ne vankilaitkin tulee tänä jengiläisestä varsinaisesti, mutta niin kuin, kyllä näitä munkin jengikavereita, mitä mä oon kuullut, niin osa on, joku on tullut uskoon, joku on muuten vaan tullut järkiinsä ja lopettanut rikokset ja sitten valitettavan moni on kuollut. Että tossa just se Laajasalonkin juttu, mikä oli pari viikkoa sitten, niin se oli mun jengitoveri toinen, yksi niistä, joka ampui sen kaverinsa sitten itsensä. Niin. Et siinä niinku saatana pääsi ällyttämään kaveria. Joo. En tiedä miksi, mutta näin kävi. Joo. Ja sitten tämäkin yksi kaveri, joka näin mun tatuoinnit on tehnyt aikanaan, niin hänkin mietti näitä, kun vapautui riksusta, mietti näitä uskonasioita, mutta sitten meni narun jatkoksi. Että saatana ällytti. Että silläkin oli, hänelläkin oli 2 henkirikosta tunnolla, niin ehkä se oli sitten liian kova taakka. Joo. Eikä näistä taakoista niin oli sitten ihan normaali syntinen tai murhamies, niin ei näistä vapauta kuin herraa. Niin. No mitä sä olisit silloin ajatellut, kun sä olit jengin pomo, jos vaikka siitä olisi tullut kakkoskaveri sanonut, että mä aion tässä nyt lähteä Jeesus tielle? No helppohan se nyt on sanoa, mitä mä olisin sanonut. Kyllä se olisi ollut sellainen niin kuin ekstra pallohomma, että kyllä se olisi katsottu ihan hyvällä. Että käsittääkseni näissä kansainvälisissäkin jengeissä, niin jos puhutaan niin sanotun Jeesuskortin käyttämisestä, että jos kaveri on tosissaan, niin kyllä se annetaan olla, että ei sitä lähdetä mitenkään kostamaan, eikä siinä mitään kostettavaa olekaan. Mm. Että sehän on, että kaverihan tulee silloin järkiinsä.
Kyllä mulle niin kuin jengiläiset moni on sanonut, että voisiko jutella heidän pojille ja näin, että en itsekään halua, että niiden lapset seuraa samoja jälkiä. Kuitenkaan, että se on nuorten miesten keskuudessa noin tietyt jengit ne kiinnostaa ja näin, mutta ei siinä loppujen lopuksi sitten, onko siinä mitään kestävää, niin en tiedä. Niin. Epäilen. Joo. No, ei pitää. Katsotaan miten sun ura etenee ja katsotaan sitten se poliisipäällikköhän nyt sitten siellä ei ole enää poliisipäällikkö. Se ura on vasta siinä mielessä edessä ja sulla alkaa olla loppupuolella ja mä ainakin itsekin uskon. Joo, Arnelle vaan terveisiä aina elämässä herralle ja niin, kyllä. Tuutti ex-kriminaaleihin sitten kun pääsit lomille. Joo, eikä Ali anna mahdollisuuden todistaa. Kyllä. No niin, ei mitään laatea kuin siunausta ja hyvää jatkoa. Nähdään vuoden päästä taas. Nähdään vuoden päästä, jos ei ole ennen päästä vapaaksi. Selvä. No, kiitos. Moi.